Nyt pidetään vapaa viikonloppu. Viime viikonloppu meni muuttaessa ja töhöttäessä. Tultiin Jyväskylään, lähdetään Kylpylään viikonlopuksi tai 9-1 tuohon. Tietenkin luonnollisesti, kun Jyväskylään tullaan, niin käydään Sushilla tässä Nomiissa Anun kanssa. Tässä olkoon tämän viikon cheat meali. Mä otin riisiä ja lihoa tuohon, jos laitetaan sushia kohta. Anulla on jotain lihasettiä ja sun muuta. Syvään näin ja sitten lähdetään Kylpylään kohti. Parikytään sussia ja vähän lihaa ja riisiä. Pidetään järki mukana nyt. Anullakin pysyy lapasissa. Mä oon oppinut nyt, että ei tarvi aina koettaa ennätystä susseissa. Mä oon jo supuuskin. Niin. Nousee pintaan vaan heti kun hyppää. Kelluu paremmin. Mä oon kelluu pinnalla. Nyt on Anu käynyt choppailemaan. New Yorkerilta. Vähän mentiin jo ohi. Takaisin. Eihän täällä tullut käytyä. Kylpylässä käyty, mutta ei ikinä käyty tuossa hotellissa. Anulla on pelikassillinen tavaraa 99 peurun kanssa. Monta kassia? 3. Mä en ottanut ku Namikassin mukaan. Hän ollaan koko omaisuus mukana. Kaupungilla piti käydä ostoksilla ja piti ostaa uusia vaatteita. Ja piti ostaa hanskat ja pipoistuja. Lähdetään kylpylöimään peurun kanssa. Nyt ollaan huoneessa. Täällä on ihan kivat maisematkin. Järvi näkyy tuosta. Hetken aikaa huilaillaan tässä ja lähdetään sitten polskimaan tonne. En kyllä kameraa ottaa sinne mukaan. Tähän menee paskaksi siellä veessä, mutta tänään olisi tarkoitus käydä tuolla uiskentelee ja kylpemässä ja siellähän on Anulle lasten liukumäkeä ja pääset sinne polskimaan ja sitten löytyy uima-alta. En mä muista mitä tuolla on, mutta luulisin, että nyt korona-aika on suht rauhallista, niin saa rauhassa sinne sitten vetää käsipohjaa altaaseen mennä tai jotain. Käydään uiskentelee ja tänään tämmönen rentopäivä, jatketaan huomisen puolta. Kylpylät kylvetty, lähdetään Karstulaan takaisin. Kelikin on taas mahtava. Lähetään podaa Karstulan punttikselle. Voimaa tulee. Niin, ei oo, mutta tulee. En tiedä tuleekokaan, mutta mennään kokeilemaan. Kuvaillaan vähän tekniikoita, katsotaan niille latseille nyt kun oli, tein semmosen kysely ja siihen tuli useampi 10 vastaus, että tehdään latseille tämmöstä vähän eristävää reenitekniikkaa, niin otetaan muutamalla jollain taljalla ja laitteella tuossa. Ei kuvailla tällä kertaa reeniä, otetaan vähän tekniikkajutskia tuolla. Tässä on vessa. Salinpessa. Anu käy tuolla aina. Päästäänkö kahdestaan salille? Meillä on privaatti ova. Mä sanon Anulle just, että sillä alkaa semmonen paikallinen slangi, se alkaa puhua maalaisi. Pimmeitä on. Mä luulen, että sä puhut kuule kolme kukaan tästä ihan muualla. Perunat on. Mitä ne on? Peruja. Sulla ei avainta. Sinulta on pääsy kielletty. Mulla on avain. Mä ollaan kahdestaan. Vaikka? Totta kai mä kuvaan. Sä oot YouTubessa. Mä kuvaan sun koko elämää. Tää on semmonen 24-7 Big Brother. Eli tänään kuvataan, kun sä makaat sohvalle ja syöt karkkia vaan koko ilta. Kuka se ei? Kaveri. Täällä on oikeesti tosi hyvät vehkeet niinku ihan verrattuna vaikka Jyväskylänkin saleen. Tossa on niinku Nordic Curlillekin, jos jotkut tietää semmonen takareisi laite. Erittäin raskas. Mulla on ainakin kokemuksia siitä takareen kanssa. Vähän tuli revähystä aikanaan, mutta joskus tein siinä. Sain ihan kehonpainolla muutaman toiston. Koitin ottaa videolle, niin sitten se loppukin siihen. Täällä on kardiovehkeet. Täällä on crossari. Täällä on kävely, juoksumatto. Sitten on soutulaite, toinen. Spinningpyöriä, josta on ihan kuntopyörä. Kaiken näköistä. Tuolta saa olutta. No ei noita palkkarijuomia. Tuossa on kello, voi katsoa jos ei. Moni nykyään ei käytetä kelloa ollenkaan, ei ole kännykkä mukana kellään salilla, niin tuosta näkee kello sitten. Täällä on näitä bokseja, jos haluaa vetää pinnolta tai laittaa esimerkiksi
korkoa tonne, kun vetää leukoja, tuossa joutuu aika paljon hyppäämään lisää painonkin kanssa, niin ei ole kovin turvallista. Niin. Mutta leukapaikat on hyvät, itse asiassa tosi hyvät. Tossa on tanko, saatettua leveetä. Mä jotenkin tykkään leukoja vetää paljon. Sitten on tossa leukapaikat, hyviä vehkeitä. Se mistä mä puhuin, mistä mä tykkään, niin kun täällä on oikeasti tosi hyviä, niin tässä on niinku tupla ylätali. Sä voit vetää kahdella kahvalla tänkin, samaa mitä näytettiin alatalle ja vipaareita, niin ihan sairaan hyvä. Kaikkea löytyy. Tällä löytyy somettajia, joka ottaa itsestä kuvan peilin eessä. Hän laittaa mulle joka treenin pohkeita. Sä meinaat, että mulla on jotenkin pienet pohkeet. Eikö sä sanoit, että sä reenaat mun kanssa samalla ohjelmalla, niin mä tehdään pohkeita koko ajan. Milloin sä reenaat mun ohjelmalla pohkeita? Minkäslainen sun pohjeohjelma on? Se on silleen kerran puoleen vuoteen. Mutta Anulla ei yhtään pienentynyt pohkeet, koska se ei reenannut niitä ikinä. Katoppa nyt ne alkaa pienenneksi. On oikeesti helvetin hyviä vehkeitä. Tämmönen oli aikanaan valorinteellä ja on vieläkin tämmönen pakkakone. Nää on yllättävän hyviä. Silleen hyvät niinku vipuvarret tehdään olkapäitä ja rintaa ja tämmöstä. Backdeckia taka-olkapäälaite oli hyvää. Tääkin on joku, tää on Kraftwerk itse asiassa, ihan laatumerkkikin, mutta on tosi hyvä tehdä taka-olkapäät ja tehdä backdeckia tuossa. Se vähän niinku keventää sinne venytykseen, mikä yleensä on se repiivi osio. Vähän on vipuvarotta selälle. Tossa voitais katsoa tänään tekniikoita. Sit voitais vähän taljaliikettä katsoa. Mutta katsotaan vähän tänään, kun oma reeni tässä saatu tehtyä, ei kuvailla sitä erikseen. Niin katsotaan sit vähän semmoista eristävää latsireeniä. Täällähän on mahdollisuus kuvailla noita tekniikoitakin huomattavasti paremmin, kun täällä on pääosin silleen viikonloppunakin tulee, niin täällä voi laittaa niinku musiikit pois. Eli ongelmahan yleensä tämmöisillä julkisilla saleilla on se, että kun YouTube on tosi herkkä algoritmista, se blokkaa. Eli jos musiikki soi tosi kovalla, semmoinen rääkyminen huutaa, niin mä en joo aina blurraa sitä ääntä, mikä vaikeuttaa sen videon tekemistä ihan saakelisti. Että se, mitä mä en henkilökohtaisesti ymmärrä, että musiikki soi salilla aivan täysillä, koska ihmisillä on yleensä kuulokkeet ja omat musiikit päällä, että musiikin pitää soida niin kuin järkevällä tasolla, että olisi kiva reenata. Kuitenkin tarkoitus on tulla reenaa. Vähän voi keskustella kaverin kanssa siinä tsempata, eikä lähetä niin kuin paarifiiliksellä sinne. Sitten pitää ottaa melkein kossupullo mukaan ensi kerralla, kun lähtee salille, kun siellä se olisi bile musiikki niin kovaa. Ruvetaan nyt reenailemaan ja kuvaillaan tekniikoita sitten. Otetaan tähän nyt, me tehtiin omaa reeni justiin, ei sitä kuvattu tällä kertaa, mutta otetaan semmoisen vähän niinku tekniikkavinkkejä, miten työ saa sitten niinku latsin nimenomaan käskyttää täältä. Eli monellahan se ongelma, kun tehdään ylätalio tähän leveellä, niin vetään leveellä ja vetään kapeella, mutta siinä kun ihmistä neuvoo, että vedän lavat yhteen ja puristan lavoilla ja vedän rintaa kohti, niin se ongelma siinä, että jos vetään ylävetoja ja soutuja ja kaikkia koitetaan vetää vaan yleisesti sitä, että vähän lavaat yhteen, vähän lavaat yhteen, vähän rintaa, vähän lavaat yhteen. Ja niin tosi monella on niin kuin latsit, ei hermota, ei tavallaan käskytä niin hyvin kuin tarvitsisi. Eli siinä olisi muutamia pointteja, mitä kannattaisi kiinnittää huomioon selkeästi, kun halutaan, että latsi hyvin tulisi reenissä mukaan. Ensinnäkin siinä ei kannata ajatella sitä, että lavaat yhteen, koska silloin yksinkertaisesti, kun halutaan se latsi siihen mukaan, niin se kannattaisi lähteä ajattelemaan, että se mihin se kahva tulee tai se, minne kyynärpää johtaa, niin sieltä se yleensä se selkä aktivoituu. Eli yleensä kun latseja reenataan enemmän, niin luonnollisesti kun tullaan vatsaa kohti tai tullaan tänne alas ja vähän kapeammalla otteella, niin se latsin reenaaminen on helppoa. Ja yleensä se kontakti paranee ihmisillä sillä, kun heitetään vastaotteelle. Mutta esimerkiksi tämmöinen vipuvarsi on hyvin helppo lähteä opettelemaan sitä niin kuin ihan oikeasti latsin aktivointia ja latsin reenaamista. Sehän ei pidä olla puhtaasti tämmöistä ylituntumapainotteista, jos haluatte sitä niin kuin koko selkää kuitenkin vahvistaa, mutta siinä on muutamat pointit, mitä kannattaisi kiinnittää huomioon. Eli tämmössäkin pystytään hyvin hyödyntämään sitä. Kun lähdetään ottaa kapeampaa otetta ja sitten se merkki, mitä lähdette tekemään tavallaan, kun vedätte kapeella, niin alas kun veätte, niin älkää lähtekö avaa kyynärpäitä, vaan koittakaa pitää kyynärpää sisässä. Älkää lähtekö vetää ylärintaa, vaan koittakaa vetää tuonne alas. Eli silloin monesti tämä kapea kahva on vähän haasteellinen siihen. Hakekaa semmoinen kahva, millä saatte niinku hartialinja levyisen otteen. Ja koittakaa silleen, että se kyynärpää johtaa suoraan sen kahva ja nyrki alla. Eli jos te veätte sivusuunnastakin, niin silloinhan se ei saa tulla tänne, että se lähtee kiertämään.
hyvä pointti olisi se, että lähdette vetämään, niin vetääkää kyynärlinjaa alas ja vetääkää nyrkkiä sen päällä. Eli silloinhan teidän pitäisi periaatteessa ajatella, että jos lähdette ylältäkin vetämään, niin hartialinja, levyinen ote kyynärpää alla. Eli joutte monesti, jos on jäykkä hartialinja ukollakin, naisilla se on helpompi, niin käännätätte kyynärpäätä sisään. Koitatte vetää niin kuin istutte taljassakin, niin vetää vähän niin kuin taskua kohti. Tai se, että jos johonkin ajattelette roppaankin, niin ajattelette, että veätte tuonne jenkkakahvaankin ojentajaa. Eli ette koitakaan vetää niin kuin tänne tai alatallessa, koita vetää kyynärpäitä auki, vaan koitatte alatallessa nimenomaan hakea semmoisen kahvan, että se olisi vähän hartioita kapeampi tai hartia levyinen ja kyynärpää suorassa linjassa taakse, ette anna sen levitä, vaan vähän kun päätte taakse, niin lähdette jopa kääntää sisäästä. Eli tuotte täällä supistuksella, painatte tää sisään. Ja sitten kun tuutte alatallessakin, niin työnnätte rintaa pystyyn. Ja ylätallessa ja tämmöisessä veossa ihan sama, niin ette koita vetää tänne ylärintaan kiistää ja levittää kyynärpäitä, vaan koitattekin ajatella silleen, että työ lähdette vetää niin kuin tuonne taskua kohti tai jenkkakahvaa kohti ojentaa ja kyynärpäätä. Ja se merkki olisi se, että jopa annette hartia alas ja lähdette vetää kyynärpäätä alas. Ja se mikä se kun yhdellä kädellä tehdään, niin on helpompi se latsiaktivaatio tuolta alalta vahvistaa, että lähdette nojaa vähän kylkirutiikuksella sinne. Mä näytän tässä. Tuu vaikka tosta. Kuulostaa siitä, että se ääni. Eli yleisestihän sehän ei ole väärin. Sehän menee selälle nääkin nää liikeradat melkein väkisi. Ja sit kun te lähdette vetää, niin ette vaan veä hartia ylällä, vaan hartia alas ja kyynärpää alas yhtä aikaa. Eli lähdette yhtä aikaa niillä vetää. Ei vaihetta hartia alas sit kyynärpäällä, vaan lähdette, te olette panna kyynärlinjaa sinne taskuun kohti ja hartialinjaa tonne taakse alas. Eli tää tavallaan, jos mun käsi on lukossa, niin se liike on tämmönen, että mun käsi koukistuu. Eli täältä se latsi silloin aktivoituu. Ja sit kun lähdetään tän jälkeen vetää, niin voi ottaa vähän kylkirutista. Ja tämmöisessäkin voi yleensä peilistä päin katsoa se linja. Sit kun nyrkki on linjassa, kyynärpää on linjassa, sit tää tavallaan hartia lähtee suoraan alas ja kyynärpää alas, niin sit lähdetään vähän rutistaa kyljelle. Eli tuette jalat maahan, kämmen tonne stabiiliksi. Ja sitten kun lähdette vetämään, niin vähän nojaatte sinne kylkirutistukseen. Ja sit kun se latsilla rutistetaan, niin se tarkoitus ei ole vetää tänne niin kuin taakse sitä. Vaan koitatte olla niin kuin roppaneutraalina, ette lähde sitä sivukiertoa tekemään niin kuin ihmiset tekee käsipaina soussakin. Vaan lähdette viette ropaa suorana, souvatte ja rutistatte kyljellä. Se on tuossa se hyvä rutistus sille. Ja tavallaan se ei tarkoita, että se täysliikerata on latsille tai hyvä liikerata, on se, että työpäätte kahva aina. Elikkä menkö sen mukaan, että kahva pitää tulla rinnan sivulle. Vaan se, että missä se supistus on latsissa. Eli tästä, eestä kun näytäpäs nyrkki, kyynärlinja suoraan alla, hartialinjassa. Eli mä oon tavallaan suorassa linjassa hartian kanssa. Mä lähden tästä vetää yhtä aikaa kyynärpäätä ja hartia alas. Ja työntää rintaa pystyy, jos vähän nojaan tuonne kyljelle. Eli jos mä oon suorassa, mä oon näin, mä vähän nojaan sinne. Mä vähän kurotan hartialla venytykseen. Ja samalla lailla kun mä lähden supistamaan, mä painan kyynärpää alas ja hartia alas, niin mä vapautan ne samassa linjassa. Eli periaatteessa, jos mä en kättä koukista, niin se liike on tämmönen. Eli mun tää on paikallaan koko ajan. Käsivarsi ei tässä edes koukistu. Mä pääsen latsilla sen kontaktin sinne. Ja kyynärpäätä käännetään vähän niin kuin sisään ja nojataan sinne supistukseen kyljelle. Eli vähän kuin teki sitten kylkirutistusta. Niin. Se kylki kun rutistuu, niin se monesti se latsin kontakti on parempi. Tällä puolella sama jos. Ja aloitatte aina heikommalla puolella. Tavoitehan, että kumpikin on helvetin vahvaa, mutta aloitat pommasta. Eli ei lähetä tänne. Monesti näissä vipuvarissa se linja tulee jo silleen, että kun sä lähdet vetää, niin sä avaat sen sinne. Ja jos sä kahdella vetää, niin monellahan se on semmonen, että sit vielä nojataan taakse. Sehän ottaa selkää, se ottaa enemmän keskiselkää koko selkää, mutta jos sitä latsia halutaan aktivoida, niin pysytte enemmän sillä suorassa. Se on kahdellakin hyvä, mutta suosittelen harjoittelee yhdellä kädellä sitä aktivointia. Eli jos näytät tosta sitä liikettä, tavallaan kun mä oon sen latsikontakti, niin mä vältän sitä kiertoa. Vähän voi kurottaa venytykseen, mutta kun tullaan, niin tässä on se loppuliike, eikä kierrätä keskinopalle. Niin rangassa ei tule kiertoa, sitä pitää varoa. Mutta rangassa voi tulla vähän sivutaittoa, kun rutistetaan sinne latsille. Eli vältetään tätä, mutta sitten kun se on se supistus, niin siinä voi vähän rutistaa sinne kyljelle. Eli se latsikontakti saadaan sinne, että kyynärpäätä alas, hartia alas.
tavallaan kun katsottu, mun käsi ei voimistu yhtään, kun mä saan sen latsin kontaktiin heti. Eli hartia, latsi, kyynärpää, sitten se on supistus, siellä semmoinen puristus, ja sitten lähdetään vetämään alas. Sitten kun latsi supistuu, rutistetaan kyljelle vähän. Ja kun venytetään, samalla lailla vapautetaan se tuolta, eikä vaan lasketa kättä suoraksi. Eli se ei ole tämmöinen liike. Se pitäisi nimenomaan liikkuuttaa hartia ylös ja alas, ja sitten se selkä hyvin. Ja sama ongelma korostuu, kun tehdään yhdenkään soutuja vipuvarassa ja käsipainoilla, niin ihmisten tekee se, että kurotetaan venytyksiä, mikä on ihan hyvä, mutta siinä ei saisi tulla sitä rangan kiertoa. Sitten kun tullaan tänne, eli tehdään liian raskaalla yksinkertaisesti, niin tullaan tähän, niin se tavallaan saadaan kylkeenkin sillä, että otetaan rangan kiertoa. Sehän ei mun mielestä ole mikään hyvä juttu. Siinä ei kannata painon kanssa lähteä kiertämään sitä selkärankaa. Käsipainosoussa se yleinen on se, että se soudutaan, niin tässähän nyt käytännössä ei ole mun mielestä väliä, että ottiko työ tykkäisesti olla kahdella jalalla tukee tää polvi. Jotkut tukee polvi tähän tai käsiräkkiin tai miten tykkäätte olla. Te olette silleen, että saatte stabiilina piettyä sen ja että siihen rankaan ei tule kiertoa, mutta se virhe on siinä se, että lähdetään soutaan, niin se ei supistu se selkä sen enempää. Eli koittakaa siihen, että lanka on neutraalilla. Se tavallaan se ongelma siinä on sitten, kun lähdetään kiertämään, niin sitä kierretään keskirupaa voimalla ja alaselällä. Eli se kannattaa lähteä se supistus ajattelemaan aina silleen, että mikä se on se latsiliike siinä, mikä se selänliike on, eikä se, että paljon tavallaan käsipaino liikkuu. Eli se liikehän olisi niin kuin sopiva liikera taas se, että venytetään hartiaa irti ja vetää samalla lailla taakse ja lähdetään johtamaan sitä kyynärpäällä ja pitämällä selkä tiulaksi. Tässäkään ei kannata lähteä ajattelemaan sitä silleen, että lähtee lavaan yhteen ja sitten tänne. Vaan ajatelkaa pikemminkin se, että lähdette vetää tuonne lonkan linjaa vähän taskun suuntaan sitä käsipainoa, jos haluatte sinne latsille se. Eli lähdette vetää selän tiukaksi, otatte sen kontakti ekana, eli kyynärpäätä ylös ja hartia tiukaksi tuonne. Sitten lähdette vähän samalla lailla, ei tarvii sitä kylkeä rutistaa, mutta voitte pitää se silleen tiukkana. Ja sitten lähdette tuonne niinku taskun suuntaan soutaa sitä. Käsipaino voi olla ihan miten haluatte, se voi olla tälleen tai tälleen, ei sitä väliä. Tonne soudutte. Eli se sopiva liikerata on siinä tää. Se ei tarvi, senhän saa pitemmän näköisyksi, kun me kierretään rankalla sitä. Se ihan hyvä on tästä. Eli siinä jos se, nimenomaan kun latsia halutaan reenata, niin se idea ei ole se, että saadaan sairaan pitkä liikerata iso paino liikkeelle, vaan se mietitte ensisijaisesti suojapinnassa, kun me reenattiin. Mietitte ensisijaisesti sitä, että mikä se kontakti on siellä. Ja latsihan nimenomaan tänne kiinnittyy alas saakka. Eli se, niin kuin sanoin, yläveossa se vähän kuin kylkirutistusta otetaan auttaa. Ja sitten monesti se kontakti paranee ihmisillä siinä, jos se on hankala tälleen kapeilla kyynärpää sisässä. Niin lähdetäänkin kääntämään niin kämmentä tänne niin auki. Ja saa supistettua sitä paremmin sitä latsia heti, kun käännetään kämmentä tänne auki ja vähän siinä saattaa tulla haukkarin mukaan enemmän, mutta se on helpompi avata se selkä, se on helpompi vetää latsilla. Mutta se pääpointtihan olisi siinä, niin kuin sanoin, niin leveä ote tavallaan, ei niin sanotusti levennä selkää, eli jos halutaan selkää leveyttä, niin ottakaa nimenomaan kapeata otetta. Hyvä suuntaviiva on se, että periaatteessa se, mihin tanko johtaa tai kahva johtaa, niin sieltä se aktivoituu. Mihin kyynärpää johtaa, niin siitä niiden välistä se aktivoituu niin sanotusti. Eli jos työ väätte kapealla tänne, niin alaselkä, alalatsi käy hyvin. Jos työ väätte yhden käyveen alas tuonne kyynärpää, niin se lähtee sieltä ottaa sitä kontaktia. Jos työ väätte T-show leveä, se lähtee keskiselästä, yläselästä siihen kontaktiin ottaa. Kulmasou otatte. Jäätte tuohon navan kohdalle, niin sehän käy enemmän latseihin ja keskiselkäästä. Mutta huomattavasti enemmän kokonaisvaltaisesti. Eli sitä voidaan vähän painottaa, että jos vetään rintaa kohti, niin enemmän yläselkää, vähän leveämpää, enemmän yläselkää, alas, vähän enemmän latsia, kapeammalle, vielä enemmän supistusta latsia. Sitten sitä, just kun lähdetään kaventaa otetta, mutta se olisi tärkeän kapeessakin otteessa, että se kyynärpää ei leviä, vaan se, että se pysyy siinä paino alla, niin se on tärkeämpi ja semmoinen hyvä pointeri. Mutta sitten jos se kontakti on vaikea siinäkin,
niin ajattelette sen, että ette lähde vetää rintaan saakka, vaan mietitte kyynärpää ehdoilla se. Eli koetatte vetää vähän niin kuin kyynärpäätä alas vaan. Koetatte vetää niin kuin kyynärpäät tänne kylkiin kiinni ja työntää rintaa pystyyn. Samalla kun vedätte kyynärpäätä, niin vedätte hartia alas. Eli monesti se ongelma niissä, että se selkä ei saa kontaktia ja latsi varsinkaan ei saa kontaktia, kun se ylätälletkin vetää niin liian isolla, niin se nousee ja sitten kun hartia nousee, niin takaolkapää aktivoituu. Eli ekana aina se hartia alas, mutta se pelkkä hartia alas tuominenkaan ei ole se hyvä semmoinen merkki siihen, vaan ajatelkaa, että kyynärpää lähtee ja hartia lähtee viemään alas, ettekä se, että työ vaan revitte käsille. Eli jos ei se hartia tuu alas, niin se selkä ei aktivoidu. Jos se hartia ylällä, se on takaolkapääveto, eli vaikka jos te ette tee soltua, hartiat eessä ja ette lähde vetää hartia taakse, niin se on tosi raskas taka-alkapäälle se soutu, mutta sitten jos työ lähdette vetää selän tiukaksi, niin se on heti selkäliike siinä. Eli periaatteessa sama liikkeen voi tehdä selälle tai taka-alkapäälle tai oikein tai väärin, mutta välttämättä se ei ole oikein tai väärin. Eli soutujakin voi tehdä hartia ja taka-alkapäälle tai sitten voi vetää tavallaan hartian taakse ja lapaa tiukaksi, niin se menee selälle. Mutta tämmöinen narusoutu on hyvä aktivointi. Voitte tehdä aktivointiharjoituksena. Lähette sitä, yleensä se latsin kontakti, kun on huono, niin se paranee silleen just, että painotetaan tietysti vatsaan tuleviin liikkeisiin, kapeisiin soutuihin, yhdenkäyvetoihin, missä voidaan vähän nojata supistukseen, niin kuin näytin, mutta tämmöinen naruvetoakin on hyvä. Eli tässähän voi tehdä vaikka pulloveria, mutta pulloverissakin on se ongelma yleensä, että siinäkin lähdetään sitten vähän niin kuin vetää lapoja yhteen, eli hartia pysyy silloin ylällä ja vetää lapoja yhteen, mutta koittakaa siinä, että koukkaatte mahdollisimman kaukaa ropasta ja painatte hartiaa alas koko ajan. Eli se ero on tässä, jos katsot munkin selkää siitä, en näkyykö selkää, mutta jos tostakin lähdetään tavallaan hartia ylällä tekemään vetää lapoja, niin se tulee tosi paljon tavallaan, tälleen se yleisesti tehdään, silleen painetaan, niin, eli hartiat nousee korviin ja hartia pysyy ylällä, lähdetään vetämään lapoja yhteen, mutta sitten jos työ lähettikin silleen, että sä et edes keskity siihen, että sä vet lapoja yhteen, vaan hartiat alas, heti tästä ekaan hartiat alas ja silloin tuo latsi ottaa kontakti heti, kun katsot tämän painan. Eli jos mä pidän ylänä, niin se menee aika paljon ojentajalle ja sitten se menee, en tiedä mihin menee, mutta monihan tekee tuollaisen. Niin rinta pystyy, takapuoli pystyy, hartia alas silleen, että tuo latsi jännittyy. Ette lähde niin vetää sitä tänne, vaan lähdette painaa mahdollisimman pitkässä kaaressa, niin mahdollisimman kaukaa ropaasta sitä silleen, että se hartia alalla. Painatte kämmeniä lattiaa kohti koko ajan. Ja se hyvä liikerata ei tarvitse olla se, että työsitte tänne. Vaan se on siinä, missä se latsi supistus. Ja yleensä se on itselläkin tuolle. Tästä tehdään nyt. Koko ajan sun hartia pysyy alalla. Ja sit kun venytetään, niin voidaan vapauttaa tuonne vähän talia rissan suuntaan. Ja sit saa hartia alas. Tälleen hartia alas, mahdollisimman pitkä kaari. Silloin se yleensä loppuakin, enemmänkin tuonne polvia kohta johdetaan sitä. Katsotte miten hyvin se kontakti pysyy tuossa kainalalla latsella. Kun se, että mä teen tän, niin tää moni tekee. Eli se vähän niin kuin, se menee siihen, että se soudetaan ja vedetään. Senhän voi myös soutaa. Jos halutaan semmoista aktivointiliikettä tehdä, niin tehkää se. Vapauttakaa hitaasti, tulkaa supistukseen ja puristakaa, mutta miettikää siinäkin se, kun työ haluatte selkää reenata, että reenattiko työ liikerataa, liikettä, painon liikuttamista, vaan reenattiko työ sitä lihasta. Eli se latsi nimenomaan on se, kun kovennetaan otetta ja se kyynärpää johtaa se. Tänä voi tämän naruvedonkin tehdä tästä. Tälleen. Sama mistä suunnasta veätte, niin aina ekana. Hartia taakse, sitten lähdetään vetämään kyynärpäillä mahdollisimman lähelle kylkiä. Silleen se latsi aktivoituu. Eli on se ylältä, hartia alas, kyynärpää sisään ja kylkiä. Päätte eestä, hartia alas, taakse, kyynärpää kylkiä. Eli tässä voi tehdä samasta. Vähän niin kuin harjoitella tätäkin. Hartiat ei nouse missään vaiheessa, ne pysyy alalla. Vetään tiukaksi, sitten vetään tänne. Ja missä se latsi supistuu. Sitten kun se supistamalla oikeasti vetää, niin eihän se tuu edes roppaan kiinni, jos se latsilla supistetaan tästä. Totta kai jos mä vedän vauhdilla sen, niin se on eri asia, mutta
se, että jos mietitään, että mä venytänkin tälleen, niin mä en vaan lähde repiittää, vaan tänne kontaktiin. Eli se, kun käsi ei koukistu yhtään, se ekana tulee tästä. Ja jos kyynärpää lähtee leviämään, niin se menee ylös ja keskiselälle, niin yläselälle. Eli lähdette kyynärpäätä vetää tästä. Tätä voi harjoitella vaikka tänne. Kyynärpäätä lähdette vetää tuonne kylpien haltija-alalle ja sitten haltija taakse. Testatkaa vaikka tätä. Tämä on tyhmän näköisiä, mutta se, että kun otatte se, oikeasti sen kontakti siihen. Lähette silleen, että se veto ei lähe, niin työ tunnette, että täältä jännittyy. Muuten jos työ lähette vaan vetämään, niin työ vaan veätte sitä liikettä. Eli se kontakti sinne, pitkä venytys ja otatte se. Sitten hartia taakse ja alas ja sitten lähette nitkuttaa sitä, missä se jännittyy. Se on oikeasti yllättävän raskas ja yllättävän nopeasti väsyy se latsi, kun vetää. Kannattaa suosia tosiaan kapeita vetoa ja jos se on vaikea, niin semmosia, missä käännetään, vähän supistuu tää ote ja ette lähde vetää kyynärpäätä varsinkaan vastaottelu tai kapeella ikinä taakse. Eli se liike ei lopu tähän. Yleensä kun se tulee taakse, niin olkapää tulee eteen ja se kontakti lähtee. Eli lähtee suoraan rintapystyssä alas. Ja siinä voi jopa tehdä sen, kun se, jos te alatte lisää liikettä, niin ette lähde kääntää hartia eteen, vaan voitte tehdä sen, että lähdette vaikka vähän vatsalla rutistaa siihen liikkeeseen. Mieluummin se, että vauhin kanssa kierrätte sitä. Eli tässä tulee se hartiakierto. Se ei tuus rintaan saakka. Ehkä naisilla saattaa tulla, mutta ukoilla, jos on vähänkin reenannut tai lihaksikkaampi ukko, niin se ei tule rintaan saakka, kun työ supistaa. Se on ihan sataa varma. Ja leuvoissa ihan sama, että itse tietysti leuvonvetoa reenaan niin voimaliikkeenä, vähän voimalla. Mutta jos sitä latseilla vetään ja selällä vetään, niin silloinhan se tarkoitus ei ole tehdä ääripäästä toiseen liikettä. Eli se pitäisi erotella siinä. Pitäisi olla selkeästi liikkeitä, missä liikutetaan kuormaa hyvällä tekniikalla, niin kuin on leuat, kulmasolut, maastavyöt. Ne pitää tehdä raskaasti. Niissä ei pidä liikaa miettiä sitä tuntumaa, koska siinä ei mitään järkeä tehdä tuntumapumppailua perusliikkeessä, mutta sitten kun tehdään taljoja ja tehdään yhdenkään vetoja, niin koittakaa eristää sitä kohdennasta. Ne on tehty siihen ja se pitää hyödyntää se valmis liikerata ja mahdollisuus siinä. Se, että jos ei se latsissa on hyvä merkki se, että jos ei se niin kuin käskytä sieltäkin työ lähette ja saa, ette saa tiukaksi sitä, niin se todennäköisesti lähtee väärille kohdelihaksille. Voi ottaa jollekin videolle vielä katsomaan noita, mutta tuossa oli yhdenkään vetoa, vähän tämmöistä taljapulloveria. Pulloverihan voi tehdä käsipainollakin. Se on monelle haasteellinen, se menee enemmän ojenteelle ja rinnalle, mutta mun mielestä käsipainopulloverissa ne pointterit on hyvät, että jos teillä kääntyy kyynärpää auki ja otatte tämmöisellä otteella, niin se on herkemmin rinnalle, se on helpompi rutistaa, mutta jos te otatte käsipainokahvasta tälle pikkurillillä johdotte ja kyynärpää on sisässä, niin se on veto enemmän latsilla yleensä. Siinäkin kannattaa koittaa se, että ei vaan revi sitä painautusta naama eestä, vaan just mahdollisimman pitkä kaari, koska se ottaa latsiin myös, mutta sahalihastaan pulloveri aktivoi, mutta sahalihassa aktivoituu sillä, että ei sillä suinkaan, että pulloveria tehdessä niin kuin moni ajattelee, vaan nimenomaan sillä, että me työnnetään hartiaa lankuissa. Pulloverissa tuutte kurotatte ropaasta irti, viette punnerruksia, työnnätte hartiaa eteen. Eli se ei ole huono asia, lankkuakaan, sehän tuo sitä lavaan tukea myös sinne. Se on tyylikkään näköinen, kun on latsia saatu vahvistettu ja sahalihas on vahva. Eli kannattaa hyödyntää noita pulloveri esimerkiksi on latsireenille ja sahalihaksi aktivoinnille. Semmoinen aika aliarvostettu liike, varsinkin käsipaino pulloveri, semmoinen oikein vanha ajan, niin kannattaa tehdä sitä. Me lähdetään nyt vapaapäivän viettyä, lähdetään oikein vähän jotain syötävää tuosta. Semmoista tällä kertaa. Mersu. Nyt on Mersulle tilaa. Me sovittiin Karstulan kanssa, että varataan meille tähän paikka. Eikä sovittu. Ei tällä ole ketään, vaan koulun piha. Lauantaina ajattelin ottaa pari leijonaa. Kuvaatko sen? Kuvaat sä? Oot sä valmis? Onko yleisö valmis? Tekniikka hommaa vaihteeksi. Ei jaksanut tohon jäädä. Tuli porukkaa silleen, niin ei viitisi pitää musiikkia poissa ihmisille, mutta
latsille vähän tommosia pointtereita, eli kaventakaa otetta, ei liian kapeille, elkää lähtekö levittää kyynärpäätä, pitääkää kyynärpää tavallaan nyrkin linjassa alla. Johtakaa kyynärpäällä enemmän tuonne jenkkakahvaan tai vähän niinku lonkkaan tai taskuun kohti. Elkää tulko niin alas, että kyynärpää kiertää taakse ja hartia eteen, varsinkaan ylävedoissa. Tuossa yhdenkään veossa tai yhdenkään käsipainosoussa voitte vähän hyödyntää sitä, kun souvotte, niin vähän, ihan vähän varovasti sivuuttaisi. Ainakin yläveossa voi tehdä sitä vähän rangan sivutaittoa, kyleelle rutistusta, niin latsi aktivoituu. Hartia alas, kyynärpää sinne lonkkaluuta kohti, taskua kohti ja vähän kylkirutistusta. Mutta välttäkää sitä käsipainosoussa ja alataljoissa, jos teette yhdelläkäällä, niin sitä rangan niin kuin kiertoa. Sitä ei saa tehdä eikä kannata tehdä, se on aika loukkaantumisartis. Artisti. Vittu, nyt meni leijona hattuun heti. Aika loukkaantumisaltista tämä semmoinen positio lähtee kiertämään, mutta sehän on tosi yleinen, että jätkät sanoo, että mä teen 80 käsipainolla kulmasoutua, mutta sitten ne ei jaksa satasella tehdä normaali kulmasoutua. Eli sehän on, että siinähän ei ole tarkoitus testata mitään, että miten isolla painolla jaksaa vetää ruohonleikkurin käyntiin, vaan se treenataan jäykän ruohonleikkurin käynnissistä tai jotain, mikä vetää sille riuhtasemmalla käynti, että moottorisaha. Niin, vois tää täällä karstulla se päihe, tää voisi tietysti se voi olla käytännöllinen, että mut kannattaa miettiä se, että selkeät liikkeet on maastaveto ja kulmasoutu ja leuat ja tämmöset perusliikkeet, T-sout. Ne pitää tehdä raskaasti, mutta kontrollilla, sanotaan, että mahdollisimman raskaasti. Siinä ei ole mitään järkeä, että niissä lähdetään tekemään, teen tuntumaa maastavetoa. Tai tuntumaa takakyykkyä. Kaikki pitää olla tuntumaa ja puristelua nykyään. Ja hermotusta ja aktivointia. Että välillä pitää vaan liikuttaa kuormaa, mutta hallitusti. Eli semmoinen painoheittely ja riuhtominen ei auta mitään. Mutta ei siinä ole mitään järkeä siinäkään, että ne ketkä tekee tuntumalla aina, niin ne näyttää siltä. Se on vaan fakta. Anu ihittää. Tuntumakyykky. Reijeojennus voi tehdä tuntumalla, pulloveri voi tehdä tuntumalla tai jonkun yhdenkään taljaveon, mutta elkää nyt hyvänen aika mitään tuntumamaastavetoa tai ne on hyviä ne giant setit ja supersetit ja supermiehet, ja mutta ei niillä tuu ikinä vahvaksi eikä kehity, varsinkin kun se, että perus hyvää raskas reenihan on keksitty ja se toimii ja vahvimmat ja isoimmat ja kovimmat nostajat treenaa raskaita liikkeitä ja nostaa raskaita painoja. Se on ihan fakta. Ikinä ei löyä ihmistä, kuka on vahvan näköinen, kuka on heikko. Ei semmoista ole olemassa. Että se pitää tehdä ne perusjutut raskaasti, mutta nuo tuntumapointerit tuommoista kannattaa hyödyntää. Et siitähän voidaan hyötyä monella tapaa. Jokainen itse ja moni paljon kokeneempikin siinä, että on heikkouksia, on jotain, mitkä geneettisesti hermottaa hyvin ja aktivoituu hyvin, ja jotkut, mitkä ei vaan aktivoidu, niin noita kannattaa hyödyntää. Esimerkiksi itsellä on pohkeet ollut semmoinen, ei mulla edes ole vittu pohkeita. On ne varmaan nykyään sinne, mutta no oikeasti se, että jos sitä pomputellaan sitä painoa ja sä et saa kontaktia sinne, niin sä saat pomputella sitä niin kuin arkkuun saakka, eikä sillä tapahdu mitään. Et kannattaa miettiä, että käydäänkö siellä salilla, vaan koitetaanko siitä oikeasti hyötyä jotain. Että teet sä 10 liikettä vaikka nyt selälle, mutta se ei näytä siltä, että sille tehdään 10 liikettä viikossa. Että riittäisikö siihen vähempikin, kun opeteltaisiin kunnolla. Että siinä on monesti niitä, mitä kannattaa itse pallotella, että mitä sitä hakee. Ja kyllähän se kuitenkin pitää olla sille, että se pitää siellä kohelihaksi vähän tuntua. Mutta valitkaa oikeat liikkeet siellä. Eli aina se pitäisi pohjustaa sillä, että selkäkin vetää maasta ja soutaa ja leukoja. Ja niitä pitää tehdä. Raskaita vapaanpainon soutuja, maastavetoja ja leukoja pitää tehdä. Ja pitää jaksaa tehdä. Jos ei jaksa, niin pitää pyrkiä siihen, että niitä jaksaa tehdä. Ne luo sen perustan, varsinkin nuorille reenareille. Ja niin kauan kun ei ole estettä loukkaantumisia ja rajoitteita oikeita, niin niitä kannattaa tehdä. Se fysiikka näyttää aina paremmalta, kun niitä raskaita liikkeitä ja painoja tehdään ja nostetaan. Ja se, että työ kannattelette niskassa painoa tai väätte maasta isoa painoa, niin se poikii niin isosti toiminnallisessa voimassa ja semmoisessa fysiikan tavallaan kovuudessa ja paksuudessa, sit kun vaikka kiristellään aikana. Et se, ne on siistejä, kun on hienoja laitteita ja vempeleitä nykyään, mutta ei niitä tarvita. Että
tehdään sitä tuntumaa sitten jossain muussa, vaikka kotosalla, mutta ei, tota, ei tehdä salilla liikaa sitä. Mutta tota, nyt on lauantai, rupeaa menee pian levottomaksi jutut, niin lopetetaan tää video tähän ja anteeksi tästä videosta ja kommentoi, jos on jotain hyvää mielessä. Ja, tota, muista tilata kanava ja tehdään ensi kerralla vaikka sit se Mersu ja sarja tuli aseen video, ajellaan pitkin Karstulaa joku rynnäkkökivääri kädessä täällä, niin en mä tiedä vittikö näin. Laitetaan nuokin sinne. Semmosta. Toivottavasti jää jotain hanskaa ja mielen päälle siitä. Laita, jos oli jotain hyötyä, kommentoi. Ja hyvänä nauretaan, Kari Tapio näyttää ihan yhden kaverin isältä. Kaverit tietää kenen isältä, mutta tota, tää on hyvä, nää meidän soittolistat. Laita joku biisi semmonen, mitä ei kuulu. Sitä aina soi samaa, sit salillakin äsken jollekin. Joo, ei oo akkua puhelimessa, laita joku soittolista. Sit silleen kysyy Anolta, onko tää sun soittolista? Samat biisit. Sit meet PTV-kymille. Ei vittu, täälläkin on samaa soittolista. Kaikilla on samaa musiikkia, kun se 5 biisiä, mitkä soi salilla. PTV-kymillä on se vataa se retsetti, siellä soi kettomassaa välillä tai... Vauvoja aina sanoo näin. Mä luulin, että sulla on vähän itkemään. Oota, mä muistelen sanat. Oota, mä rupeen räppää, oota vähän. No niin, En mä ala. Mulle tulee muuten YouTube-videoihin oma tunnusbiisi. Hänellä on. Mä teen se. Ei vaan ihan oikeesti hyvää räppäriä tekee se. Olen ensimmäinen Suomessa, joka tekee oman tunnusbiisin YouTube-videoihin. Jos joku kaappaa idea, minä olen ensimmäinen. Ainakin liikunta-alalla. Tota joo. Tunnusbiisi tulee lähiaikoina. Otetaan uudet mainosvideot, laitetaan näytille. Pitun hyvät. Saadaan hyvää songi sinne. Mä menen fiittaamaan sinne vittu. Jotain Mersusta ja jotain vaikka cocktail-piirakoista heitän sinne. Cocktail keksit. Ne on mun bravuuri. Eiköhän tää ollut tässä. Tää oli tämmönen jatko. Jatko lopetukselle. Nyt lopetit. Niin, me iskettiin takaisin. What up, Kekkonen. Heippa. Me lähdetään kauppaan.